No niin, päivä YouTube. Se on Santtulo täällä ja nyt en pelaa äänillä. Mut siis katsokaa. Mä teen tänne jutun. Tänne. Krime jutun. Niin battle. Kaikki vaan. Joo. You can't move a muscle. Pirates can't have you this turn. Ai voi, no niin. Ei vitsi. Mä häviin tän varmaan. Täh. Shielded. Voi kamalaa. Ei. Voi vitsi. Sinne meni ne. Olipa hauskaa. Sainko satsviementti? No en saanut. Ihan tyhmää. No ihan sama. Tää video oli tässä. Katsottiin vähän näitä krime-juttuja. No niin, moikka.